Laukaus kokematon. Sen tähän tuli 3 paukkua. Se silloin on sen verran niin pöntössä tavaraa tuossa vaiheessa, kun se oli viimeisenä tuolla, niin sitten se häpsingilleen meni siitä ensimmäisestä paukusta, niin rupesi hyppimään tuohon vastakotiin. Mutta sitten se rauhoittui siihen, niin laukaus kokemattomana plusmerkkinen hyvä. Luoksupäästävyys, hyvän tahtoinen luoksupäästävä avoin. Ei ole mitään siinä pidättyväisyyttä havaittavissa. Kovuus, pehmeys. Tässä se toimi varsin lämmöisesti haalarissa ja hirveä pelkätila tuli. Sitten tuolla kävelymatkalla se haukku vielä mennessään, niin sitten palatessa, niin se oli unohtanut se ja se käveli tuohon melko pokkana. Pienen kierroksen teki. Mutta se sitten tuolla pimeässä huoneessa se näytti, että sillä on sitä pehmeyttä vielä vähän olemassa. Ei sillä sen enempää, että plus 1 hieman pehmeässä on. Että se on niin kuin kyläkouluttaa, että ei ole sitä kovuutta liikaa. Ei tarvitse halasipinoilla vielä. Ja sitten tuo temperamentti, tuo tunnurilla oli varsin mallikas sen väistö. Se on niin kuin kääntyy etujalkansa ympärille ja katsoo, että nyt tuli uhka sieltä ja yleensä poltteja tulla. Ja kaikin puolin muutenkin, että missä annettiin sille ärsytettä, niin se oikea-aikaisesti ja oikeasuuntaisesti siitä otti yhteyttä ja oikealla voimalla vielä. Niin se on tuhosviljoista. Ja sitten tuo hermot, siinä niin huomannut itsekin, että se ei ole mitään tekemistä, mutta se vähän viheltelee. Ja niin on vähän semmoista. Niin on semmoista steppailua. Sitten lisääntyi tässä, kun se pikkasen otti jännitystä yhteen. Seinällähän sille tuli kauhean ikävä äitiä ja sitten siihen. No, se kertoo vaan siitä, että ihan pää ei kestä. Mutta sen verran ollaan, kun se on taas plus 1 hieman rauhaton. Ja siihen se pysähtyy. Ei se sen suurempaa voi olla. Taisteluhalu on sitten se, sillä tämäkin koira ratsastaa ja se on sen moottori, siellä joka riittää. Se on plus 3 suuri. Eli se silmillä katsoin sen silmiin ja uhkasin sitä, ei se siitä löysännyt. Se omi sitä kovasti sitten. Ja muutenkin, niin se, missä se lähti taistelemaan, se sinne taistelun alussa voimilla se kamppailee. Se on henkilöisesti. Puolustushalu, teidän laumaa kohin hyökättiin. Tämän taisteluhalun ansiosta olisi oottanut, että se on rämäkäsi. Se ensimmäisen nykäisen teki, että minä otin sua hihasta kiinni, ettei se lähde viemään, mutta se hyvin nopeasti perätyttiin taakse. Ja se ei näillä näytöillä, niin se ei riitä sen kummemmin kuin plus 1 pieni, sen puolustushalu. Siellä on sitä halua. Ja sen tähän sitä se kerro on ykkönen, että se on hyvin pienellä koulutuksella, niin sen saa nousta, jos haluaa. Se on tarve. Sitten terävyys, kun se oli yksin tuolla seinässä, ei se ihmistä kohtaa. Se äänteli vähän sen pikkusen kohteellinen rajaus, että minnekin päin pääsee. Aukahti vähän, mutta sen olisi pitänyt aktiivisemmin ja ottaa aggressioalue käyttöön, mutta se ei käytä omaa aggressioaluetta. Ihminen on sille niin mukava. Ei se lähde nousemaan, niin se jää pieni ilman jäljellä jäävää hyökkäyshalua. Se on rehellinen uhka, kun loppuu, niin se lopettaa. Se on plus 1. Sitten toimintakyky, eli koiran rohkeus. Pystyykö se omaehtoisesti toimimaan? Kun se järkyttyy jostain, niin pystyy se kuinka nopeasti siitä lähtemään toimimaan. Niin sitä me katsotaan tässä. Se on plus 1 kohtuullinen. Eli kelekka ja pimeä huone, missä sitä katsottiin. Kelekka meni varsin kivasti. Se aika pieni oli se pelekotila, mutta kuitenkin sitten. Se lopputilanne oli sitten. Niin. Niin miinuksiahan täällä ei ole ja 180 pistettä. Okei. Varsin hyvä. Kiitos. Kiitos.